koska käsittelemäni peli olisi liian helppo kohde paskapelilaariin, tulen arvostelemaan pelin sen ansaitsemalla tavalla. Super Mario Kart on Really Handsome Peoplein näkemys Nintendon epäreilusta ja naurettavasta Super Mario Kartista. RHP onnistuu uudelleen luomaan pelin kilpailullisempana, tyylikkäämpänä ja parempana kuin genren pelejä on koskaan aikaisemmin nähty. Alitehoiset konsolit on heivattu mäkeen ja peli on saatavana vain PC-mestarin rodulle. Konsolit tuskin pystyisivät laskemaan lähes täydellisen fysiikkamoottorin monimutkaisia laskutoimituksia ja pyörittämään peliä huikealla 1080p-resoluutiolla. Myös näppäimet ovat uudelleen pindattavissa, joten missä on jumalasi nyt, Nintendo? Jo alkuruudusta lähtien peli hämmentää loistavalla tyylitajullaan ja näyttää kuinka pelit pitäisi audiovisuaalisesti näyttää. Menu on tyylitelty ja yksinkertaisesti helppo käyttää, ja komean Unity Engine pääsee loistamaan vasta itse kisoissa. Karttadesign on uskomattoman hienoa, ja kilpailullisuutta edesauttaa se, että pelissä on vain kaksi tasapainoista mappia. Lähes varmasta eSports-kenestä viestii kolmeen supistettu hahmokaarti, eivätkä hahmot eroa toistaan mitenkään. Aivan loistavaa! Ja muistatteko ne ärsyttävät siniset kilvet ja muut power-upit? Ne loistavat poissaololla, ja pelaajien puhdas keskittyminen ja taito ratkaisee kisat. Useimpien ajopelien perisyntinä toimiva kumilankatekniikka on heivattu reiluuden nimissä ja korvattu aivan loistavalla vaikeustasosäätimellä, joka vaikuttaa suoraan vastustajan nopeuteen. Nerokasta! Super Mario Kart on kaikin puolin lähes täydellinen peli. Ainoat huonot puolet ovat hiukan vaikeasti lausuttava nimi ja online-monipelin puute. Toisaalta eihän nykyaikana kukaan pelaa netissä, joten tätä ei välttämättä voi miinukseksi laskea. En tiedä kuka on pelin säveltänyt soundtrackin, mutta se mies on nero ja ansaitsee Nobelin. Unohda Bioshockit ja muut kumppanit. Vuoden 2013 peli on Super Mario Kart 10/10. Ja maksu tulee tilille, niin kuin sovittiin vai? Koska käsittelemäne peli oli... Ja kilpailullis...